Luomme nyt yksinkertaisen sanastoharjoituksen. Ja se tehdään Excelissä ja voit yksinkertaisesti lähettää sen oppilaille. Aloitamme OneDrivesta. Valitsemme uusi Excel-työkirja. Tähän tarvitsemme 4 saraketta. Valitsen nämä ensimmäiset 4 ja levennän näitä hiukan. Ensimmäiseen sarakkeeseen tulee sanat suomeksi. Ja toiseen ruotsiksi. Ja kolmannessa sarakkeessa on oikeat vastaukset, mutta tämä sarake tulee sitten piilottaa. Ja neljänteeseen sarakkeeseen tulee tulos, eli jos oppilas on vastannut oikein vai väärin. Tähän sarakkeeseen kirjoitetaan ne sanat, joita harjoitellaan. Tähän sarakkeeseen oppilas kirjoittaa vastauksensa. Ja tähän kirjoitat sen oikean vastauksen. Ja Excel tulee sitten vertailemaan oppilaan tässä olevat sanat näihin oikeisiin vastauksiin. Ja tähän tuloskenttään kirjoitetaan seuraava funktio. Ja vertaamme teksti 1 on tämä B-sarakkeessa oleva oppilan vastaus. Puoli piste. Ja teksti 2 on oikea vastaus. Ja nyt näemme, että tämä sana tai tyhjä kenttä ei vastaa tätä oikeaa vastausta. Mutta heti kun olen kirjoittanut tämän oikean vastauksen, niin se antaa tulokseksi tosi. Tämän jälkeen voit monistaa sen funktion, joka on tässä kentässä. Ja se tehdään näin. Kun olet kirjoittanut sekä suomenkieliset sanat että ruotsinkieliset sanat, voit piilottaa tämän C-sarakkeen. Ja se tehdään oikeaklikkauksella ja valitse piilota sarakkeet. Ja tämän jälkeen voit lähettää tämän oppilaille. Luo sähköpostiviesti, lisää oppilaat ja lisää liitetiedosto. Tässä on erittäin tärkeää, että valitset lähetä liitteenä. Jos jaat OneDrivessa, kaikki oppilaat saavat yhteisen, ja kun ensimmäinen oppilas on täyttänyt sen, ne vastaukset näkyvät muille. Kun lähetät liitteenä, jokainen oppilas saa oman tyhjän sanastoharjoituksen. Ja tässä oppilas on saanut mailin, avaa tämän sanastotehtävän ja valitsee yläreunasta muokkaa oma kopio. Ja nyt oppilas voi harjoitella näitä sanoja.